IFK:n pitäisi saada kyllä vaihtoaikaan pikimmiten, mutta Tappara ei anna siihen mahdollisuutta vajia aloituksen ja vyöryttää jälleen. Ja viivalla käytetään sitten, siellä on sitten seuraava paikka jälleen, Vittasmäki tarjoaa sen rinnalle ja siellä on! Näin! Tappara siirtyy ottelun syksyllä jo toukkuun 13.50 ottelun ensimmäistä erää jäljellä. Se oli melkein arvattavissa tuo, että se reppu alkaa heilua sieltä, nimittäin niin väkevää oli tuo ylivoiman pelaaminen. Anteeksi, tuo tavallaan tuo ylivoiman pelaaminen, vaikka tasaviisikoin pelattiinkin. Todella näyttävä, hieno Tappara maali. Ja lopulta sitten niin kuin näkyy, niin siitä tarjoaa Vittasmäki tuohon tulolle ja täältä lähtee Piiska, joka sivaltaa kiekon reppuun. Ja vielä kerran sama tilanne uudelleen, Vittasmäki käyttää siihen rinnalle. Ja Tuulola vihainen veto painuu sisään. Ja Tuulola avaa myöskin maalitilisen purkuspelissä tällä kaudella. Ja oli hurja näyte kyllä Tapparalla. Tuossa pelattiin parisen minuuttia IFK:n puolustusalueella. Ja sinne menee Tavonen, ei nähdä mitään. Vielä kerran näyttävä hieno veto. 350 ottelun ensimmäistä erää jäljellä. Ja Tappara johtaa 1-0. Joni Tuulola avausmaali tämän kauden puolustuspelissä.